Ho ho ho! Hyvää joulun alusta ja tervetuloa taas tänne Video Unboxerin pariin. Yes. Toivottavasti teillä alkaa olla sellainen pikkujoulut vietitty, koska mä oon vähän väsynyt tuossa vähän viikonloppuna vähän juhlimassa tuossa. Ei vieläkään ole oikein sellainen olo palautunut niin kuin pitää olla, vaikka nyt on jo tiistaa, mutta kenties pieni unboxaus saattaisi sitten piristää mieltä. Ainakin teidän mieltä, vai mitä? Hei, ensinnäkin haluaisin, niin kuin ennen kuin mä aloitan tätä niin kuin unboxausta ja mail callista aloitan, niin haluan sanoa kiitokset tuonne Japin leffablogille ja Rauli Ylitalon tuoreelle totuuselokuvasta blogille. He kummakin olivat maininneet omassa videoblogissaan, siis nämä on siis YouTube-kanavia, niin olen maininnut tämän unboxer videosarjan ja yleensä Videospace, ja heidän kauttaan tuli sitten ihan mukavasti tykkäyksiä ainakin kanavalle. Joten siis kiitoksia jätkät, ja hei, muistakaa tekin kaikki katsojat jakaa ja tykätä niistä, koska mä tykkään, jos te tykkäätte jakaa ja tykkäätte tykätä. Yes. Semmoisen viesti halusin välittää. Niin, ja käykää siellä Videospacessa. Ui, siellä on tullut ihan vitusti uusia filmejä. Siellä on kohta 4500 filmiä, ja sitten jotain semmoista. Käykää kattoo, ja julkaisuja on vielä enemmän sitten. Kyllä siellä meinaan katsottavaa riittää. Yes. Mutta hei, mail call. Ensimmäinen titteli. Marian video. Viimeinen taistelu. Nää näkyy vähän huonosti tällään, kun mä esittelen näitä sinne, mutta joo, tässä on tätä William Falconetti Smith. Mä en oikein ikinä tajunnut, että mikä tää Falconetti, William Falconetti Smith on niinku, siis onks tää Falconetti joku TV-sarja hahmo, mistä William Smith on tuttu, vai mikä se niinku on? Siis tiedättekö te? Kertokaa mulle. Toki mä saan sen selville, kun mä alan googlaamaan, mutta niinku, en mä jaksa nyt, ei kaikkea muista eikä sillä. Mutta joo, tämmönen Marian video tosiaan, että ei nyt mistään ihan yleisemmästä päästä, ja vaikuttaa ihan mielenkiintoiselle filmille tämä. Tää on siis joku tämmönen nimeltään Gentle Savage. Joo, eli joku tämmönen yhteiskunnallinen lännen elokuva. Sijoittuu aritsalaisen kaupunkiin. Valkoiset ja intiaanin välit ovat kireät, ja kun merkittävä liikevien tytär väittää intiaanin raiskanen hänet, syntyy valkoisen väestön pilvä rotuviha ilmiliekkeihin. Aina ajankohtaista kamaa tämmönen, jees! Ja sitten, oi, vittu, se on Cobra Force, niin saatana, eli siis Strike Command, kyllä, vittu Strike Command, mutta ei, siis Strike Commandhan luonnollisesti minulla oli jo aikaisemmin, mutta nyt tässä on tuo hollantilainen kasetti, joka siis on leikkaamaton ja paljon pidempi kuin tämä suomalainen kasetti. Mä ihan oikein eilen katoin tämän läpi, ja kyllähän siinä aika paljon kaiken näköistä on, mitä Suomen nauhalla ei näy. Mukaan lukien, tai siis oikeastaan merkittävin ero on siinä tämä niin kuin lopputappelun täydellinen puuttuminen, eli siis kun Michael Ransom on ampunut kenraali Radekin raketti heittämällä palasiksi, hän kävelee vaan ulos ja sitten tulee lopputekstit. Mutta ei, tämä Jakoda, tämä ryssäpahis, niin kuin käy vielä sen kimppuun, ja Michael Ransom pistää käsikranaatin sen suuhun ja sitten räjähtää pää ja koko kroppa räjähtää niin, että sen hampaat lentää sitten Michael Ransomin käsiin sitten kätevästi. Semmoinen hauska tappelukohtaus. Erittäin hyvä filmi. Ja tässä niinku voisin samaan hengenvetoon siis, niin katsotaan Robovaari, niin saman ohjaajan, eli siis Vincent Dawnin, eli siis Bruno Mattein, ja sama henkilö pääosissa, vaikka kansista sitä ei uskoiskaan, eli Red Brown kummassakin elokuvassa. Oi saatana, mulla oli eilen niin kova double feature, mä katsin nää kummakin niinku peräperään. Siinä missä Strike Commando, se on Rambo kakkosesta ripoffi, niin Robovar on taas Predatorista ripoffi. Kummakin on ihan ensiluokkaista viihdettä. Ja mä esitän teille, miten Strike Commando tämän elokuvan niin lyhyekäisyydessään. Se menee näin. Ja sitten mä voin esittää teille vielä Robovaari, se menee tällä. Hey asshole! Yeah!
tällä pitäisi piristyä. Alright! No niin, meillä on Unboxer Visio aktivoitu, joten me voimme aloittaa unboxaukseen. No niin. VTC Video. Oi. Ja tai sit niinku, oi vittu. Savage Streets. Ai saakeli. Perhanan kova kela kyllä. Jos ette ole nähnyt, niin äkkiä kipinkapin kauppaan, sillä se ei lienesi olevan mikään vaikea saatava edes niinku DVD:nä. Justihan siitä tain olla Blu-ray tullut pihalle. Ja tää on aivan mahtava. Siis viimeis kun mä katsoin, me katsottiin tuossa Cinemadromessa niinku tota isolta kankalta. Helvetin hyvä. Yksi parhaista niinku 80-luvun näistä katuvigilante-elokuvista sitten on tämä. Ja pääosassa Linda Blair ja oikein hauskaa kielenkäyttöä siinä sitten niinku todella, todella roisia sellaista. Ja tää on Danny Steinmanin ohjaama, mikä siis tarkoittaa, se on saman ohjaaja kuin Friday the 13th part 5. Ja sekin on niistä mun mielestä niinku semmonen niinku sleazein osa. Eli siis Savage Streets, niin kannattaa ehdottomasti katsoa. Ja siis tämähän löytyy jo multa hyllystä, mutta ei tänä vuokraversiona. Että siis se näistä yleisempi suomalainen julkaisu on tuota noin niin se semmonen pinkkikantinen omaksi kansi, mikä nyt ei todellakaan se värivalinta ei sovi tämän elokuvan luonteeseen kauhean hyvin. Mutta niin kuin siis valitettavasti nämä ovat ymmärtääkseni identtisiä kyllä niin kuin leikkauksensa suhteen. Eli tästähän on leikattu raiskauskohtaus lähes kokonaan pois, mikä niin kuin ilmeisesti tässä takakannen kuvassa sitä niin kuin näytetään, mutta enpä usko, että niin kuin tässä niin kuin itse videossa näkyy edes ton verta. Joo. Huippuleffa, suosittelen. Sitten meillä on, oi, perskale, Tappajat kintereillä. Oi, hei, tämähän on hienon näköinen kansi, kyllä. Ja myöskin VTC Videotrake-tuotantoa, joo. Tää näyttääkin, no, just tätä hyvältä VTC-elokuvalta, henkiä salapaava toiminta-elokuva. Edelleen, tykkään kansista tosi paljon, kyllä. Yeah. Yeah. Sitten taas VTC:n elokuva. Raha et muta ry. No niin, nyt ollaan selvästi kyllä niinku komediaskenessä niinku enemmänkin sitten, eikä missään nihilistisessä katu kautta toiminta väkivallassa. Alright. En tiedä, Laura Branigan, siis tarkoittaako tämä sitä laulajaa sitten? Että esiintyykö se tässäkin sitten? Joo, en tiedä sitä mitään. Delta-jengi elokuvia. Tytöt on tyttöjen vastainen poikien Delta-jengi elokuvi. Elokuville. Mielenkiintoinen konsepti. Sitten edelleen VTC-videon teinikomedia Lemmen pilleri. Epäilisi, että nämä kummatkin teinikomediat ovat sitten näitä niin kuin rated R-elokuvia. Ja pakostihan se on, koska tässähän on muhkiat utareet takakannessa sitten. Jo. Se on aina hienoa, niin kuin 80-luvun filmeissä osattiin se, että niin kuin pistää niin kuin tissejä kansiin. Niin kuin sillainhan se niin kuin leffa myydään, tiedätkö, ihmisille. Tietysti nykyaikana semmoista ei voisi tehdä, koska sä asiat kauheasti kaikkea paskaa niskaan siitä. Niin kuin. Ja en tiedä, onko se sitten, kuuluisiko se mukaan niin kuin enää tähän ajan henkeen muutenkaan, mutta niin kuin sillain niin on mukava fiilistellä tätä aikaa, kun näin vaan voi tehdä, eikä kukaan oikein pitänyt sitä niin kuin minä. Se oli sitä aikaa se. Ja sinä aikana tehtiin myös VTC:n kultakantinen julkaisu Agency-elokuvista, missä näyttelee Robert Mitchum, Lely Majors, Valerie Periné, who the hell is that? No niin, tää on VTC-elokuva, pääosassa Lely Majors, se on kyllä aina, se on se $6 million man. Tää on niitä yksi harvoja näistä, tai no okei, no vähän, on mulla aika paljonkin puuttuu kultakantisia, mutta siis tätä mulla ei vielä ollut kyllä, että niinku, ja on kyllä tosiaan katsomatta, että niinku varmasti aika yleinen VTC-videon julkka, mutta niinku en ole sitä nähnyt, eikä se ollut vielä hyllys. Sitten meillä on joku tässä tämmönen, tätä toi, tää elokuva, tää tyypin elokuva, tää sanois nyt tää, ketä näyttelee tota Gladiatorissa sitä, tota, niin Richard Harris, mikä näyttelee keisaria, minkä sitten toi poikansa tappaa sitten, mutta niin kuin Richard Harris on myöskin tota mies hevosena elokuvassa. Mutta tätä elokuvaa minä en ole nähnyt. Tämä kertoo jostain liikemiehestä, joka on tulee impotenssille. Se ei pysty enää nussiin, saatan. Siinä on kyllä niin kuin elämä rikki sitten, että tässä mielenkiintoisesti selitetään sitten, että se yrittää tekee jonkun rikollisdiilin kanssa.
rikollisjengen kanssa diili. En tiedä sitten, mitä saako se sitten jotain viagraa sitten saatanasti tai jotain. En tiedä. Joo. Tommy! Ei Timmy, vaan Tommy. He will tear your soul apart. Siis vittu, onkohan Hellraiser ottanut tämän sloganin, koska Hellraiserissa on täsmälleen sama slogani kuin tässä. Pakosti ollut ottanut, koska tämäkin on brittiläinen elokuva. Mutta tämä ei siis ole kauhuelokuva, vaikka niin kansista voisi luulla, mutta siis tämä on, niin kuin, tämä on musikaalielokuva. Ja tässä näyttelee kaiken maailman suurnimiä. Tässä on Oliver Reed ja sitten tässä on Eric Clapton, Jack Nicholson, Elton John. Tässä on vaikka ketä, niin kuin, The Who ja kaikkea musat on tehnyt, että niin kuin, että joo, kyllä tässä varmaan viihdettä piisaa sitten, joskaan minä en ole kyllä niin kuin ikinä ollut musikaalin ystävä, mutta niin kuin kyllähän tämä vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta, varsinkin kun ohjaajana on Ken Russell, vaikka sitten tässä sanotaan Ken Russellsin. Okei, se on semmoinen Ken Russells. Niin, mutta toi kyllä tarvii katsoa jossain vaiheessa, vaikka ei pitäisi musikaalista. High Ice, no moro Ice. Mitäs kuuluu? Ei mitään. Näyttää hyvältä. On kypäräkypyörä päässä siinä. Pyöräilykypärä ja sitten, tai moottoripyöräkypärä ja sitten jotain räjähdyksiä. Helikopteri. Se on aina muuten 80-luvun filmeissä. Tää on niinku vittu laaduntaessa. Tää on ihan vitun parasta. Meillä on helikopteri, räjähdyksiä ja mies pistoolin kanssa. Tässä ei ole mies pistoolin kanssa. Tai no yleensä se on mies ison konepistoolin kanssa, mutta tässä ei ole sitä. Mutta muuten kyllä asiat kunnossa kannen suhteen, joo. Mutta siis edelleen huomasit, että varmaan edelleen mennään Videotraken kultakoppasia, että niin kuin siinä. Ja en tosiaan elokuvista osaa mitään sen kummemmin selostaa, koska niitä en ole nähnyt. Mutta tämän mä oon nähnyt. Nyrkit terästä Billy Boy. Voi vittu, se oli paskaa, se oli vittu huono. Tää on niin oikeasti ehkä niin kuin yksi huonoimmista nyrkkeilyelokuvasta, mitä mä oon ikinä vittu nähnyt, niin kuin, siis se on uskomatonta kurapaskaa. Tämä on ilmeisesti joku australian filmi, mikä yrittää olla vähän niin kuin Rocky, mutta niin kuin, se on niin kuin, aika vitun kaukana siitä. Mulla oli se joku englantilainen kasetti tästä, se on jossain tuolla, mä näyttäisin sen teille, jos mä en jaksaisin kaivaa sen, mutta menkää sinne Videospace ja menkää etsimään sieltä Billy Boy ja katsokaa minkälainen vitun siisti kansi siinä on siinä englantilaisessa versiossa. Siinä on hienot kotelot, niin kuin, siinä on tosiaan niin kuin, taidon näytö joltain kannentekijä äijältä, mutta tässä ei, niin kuin, tää on niin, kuin, niin tylsä tää kansi, että tää on paljon uskollisempi tälle itse elokuvalle. Se on sanonut, että pysy vittu kaukana, tää ei ole sulle niin kuin mitään. No. Sitten meillä on tässä edelleen nyrkkeilyaiheessa mennään, nyrkkisankarit. Olisiko tää sitten Mistar Video Koy? Oho, niin, siinähän on taas tätä. Tää on ilmeisesti vähän tämmöistä niinku komediallisempaa kamaa sitten tämä. Joo. Eli nyrkkisankarit, joo. Näyttääpä hauskalta. Todella hauska. Mistar Video on kanssa just semmonen paskahousa julkaisee. Ne on kai jotain tuosta mitättömiä keloja kyllä tullut. Niin kuin, ja paljon. Niitä on paljon. Tää on nice. Tää on tosi hieno kansi. Niin kuin velhot, saakeli. Tää on jotenkin tuttu mulle. Mutta mä en nyt just, kun mä näitä livenä tein, ja siis todellakaan mä en oo mitään käsikirjoittanut näitä, kun mä alan nauhoittelemaan, koska niin kuin, mä uskoisin, että tästä tulee paljon rehellisempiä sillä lailla, että mä en käsikirjoita mitään. Ja monestihan mä en tiedä, mitä mä otan tuossa seuraavaksi. Että niin, mutta niin kuin tästä velhosta mulla olisi jotain sanottavaa, mutta mä en nyt just tällä hetkellä osaa sanoa, mitä se voisi olla. Mutta siis ihan hieno kansi tässä on kyllä, joo, sitä mä tykkään. Mutta Castle-video yleensä ei ole mikään tunnettu kauhean kiinnostavien filmien julkaisijana. Että siis aika mainstreamia ja tuommoista halpiskamaa, mutta on siellä jotain hyviäkin, kyllä. Joo, mutta se velhoista, mennään eteenpäin. Autohuijarit. Kurt Russell, oi saakeli! Ja siis mitä? Siis ohjaus Robert Zemeckis, tuotanto Steven Spielberg ja John Milius. God damn, tässä on ainakin tekijät on niinku sellainen kohdillaan ja vuosi on mitä, 81. Olisiko tässä peräti Robert Zemeckiksen ensimmäinen elokuva? Eli siis varmaan tiedätte tämä kaveri, joka on semmosia elokuvia ohjannut, kuten esimerkiksi Back to the Future tai Forrest Gump tai jotain tämmöistä. Mutta niin kuin siis niin kuin iso nimi nykyään kyllä Hollywoodissa ja niin kuin aloittanut sitten tämmöisessä
tämmöisestä elokuvasta. Ja Kurt Russellkin vielä ennen The Thingia on tässä. Että ehdottomasti ainakin tekijöidensä puolesta niin kuin hyvin kiehtova kuva. All right. Sitten. Mikä? Crack Coast. Taistelu rakkaudesta ja elämästä. Olisi ollut mieluummin Crack Coast-niminen. Mä tykkäisin sitä paljon enemmän, mutta niin kuin taistelu rakkaudesta ja elämästä. Okay. Whatever. Tämä on erilainen rakkaustarina. He elivät vauhdikasta elämää kilparadoilla sekä loistohotelleissa ja rakastivat toisiaan. Eräänä päivänä hän alkoi kaupata vaimensa. Okei, mä en tätä lukiessani kyllä niin kuin ihan odottanut lukevansa tuota viimeistä lausetta, joka teki tästä huikeasti heti kiehtovamman niin kuin elokuva, jonka voisin katsoa sitten joskus ehkä vuonna 2067, kun mä oon niin kuin kaikki nämä kattonut. Ammattitappaja. Box office filmi, tai kun tää on tää Alfa Panorama filmi, taattua, halpis, laatua. Näistä ei niin kuin mitenkään voi sanoa, että okei, mikähän leffa täällä on sisällä. Niin kuin, tässä ei, yleensä tapana on, että näissä ei, niin kuin, ei lue englanninkielistä nimeä tässä missään. Ja se pitää jostain googlata, että mistähän se on, kuten esimerkiksi vaikka Videospacesta se voi ehkä löytää. Ei vielä, mutta odottapas, kun mä skannaan tämän, että mikä vittu täällä on sisällä. Siis tää voi olla niin kuin ihan mitä vaan, 80-luvulta tai sitten niin kuin vaikka 60- tai 50-luvultakin nämä leffat. Ei voi ikinä tietää. Oh. Joo. Täysverinen natsi ja palkkamurhaaja, jonka lempinimi on Päänahan metsästä. Asiatyyppi. Los Angeles Wise. No okei, vittu, tässä on siisti kansi. Täytyy kyllä sanoa, tässä on saatana siisti kansi. Ja oikeastaan tästä tulee mieleen toi Hollywood Cop. Niin siinä oli ihan samanlainen kansi. Itse asiassa Hollywood Cop on myös Nordic Videon tätä sarjaa ja myös Manson Internationalin tuottaja. Ai mistä mä tiedän nämä kaikki, koska mä oon niin vitun tyhmä. Että siis mun pää on tämmöistä tietoa täynnä, mutta sitten joku kysyy vaikka tämä. Kuinka vanha sun äitesi on, niin mä en todellakaan osaa sanoa. Joo. Tämän rinnalla Miami Vice on lällärikamaa. Alright. Siinä on viikset heti kohdallaan ja kaikki se näyttää olevan pyssyjä ja huumeita kyllä sitten. Että varmasti jännittävä koko perheen toimintaelokuva. Mutta kansi on kyllä hieno. Niin kuin, joo. Siinä on paljon toimintaa. Noniin. Sitten vielä pari on ennen tuossa supersäkkiä. Olin teini-ikäinen TV-terroristi. Älä vaihda kanavaa, räjäytä se asia. Joo, anna mennä. Joo, ihan hauska tämmönen hyvin 80-luvun tyylinen kansi tässä. Joo, ja Kastele-video julkaisu. Muistatte, mitä äsken sanoin Kastele-videosta. Eli en sinänsä niin kuin pompi riemusta kyllä tämän kohdalla, mutta tässä on tämmönen filmi, joka on varmasti niin kuin saatana hauska komedi. Katsomatta helvetin hauska. Sitten Air Hawk. Noni, ei sano mulle mitään. McLean tuotanto takaa jännityksen. Siis McLean, siis viitataanko tuossa Alistair McLeaniin vai? En osaa sanoa. Suuri seikkailu. Hänen kintereillään oli palkkamurhaajia ja timantteja. Palkkamurhaajia. Miten timantit on tän äijän kintereillä? Onko se jotenkin semmoisia tämän silikon based life forms, joka on ottanut timantin muodon sitten ja jahtavat tätä Airhawkia. Hän joutui tahtomattaan mukaan henkensä kaupalla mitä erinempisiin selkkauksiin. Joo, siis huomaa kyllä, että tämä Alfa Panorama halpis kansien tekijä, niin ei se oikeasti varmasti kattonut ikinä tätä leffoa. Se on vaan keksinyt kaikkea tommosia niin geneerisiä sloganeita, mitkä voisi ehkä muka kuvata sitä. Oi, murha keskellä päivää. Noni, tässä on ainakin toi Saul Rubinek, eli henkilö, joka esitti True Romancessa tätä filmimogulia, joka saa useita hidastettuja luoteja kehoonsa hienossa spektaakkelimaisessa lopputaistelussa. Se on hyvä elokuva, mutta tästä minä en tiedä mitään. Ja Kastele-video takaa taas tämän, niin kuin tämän halpislaadun. Joo. Okei, siinä semmoista. Supersäkki! No niin, supersäkistä löytyykin oikein nyt kunnon laatu. Ui, frogs. If you are squeamish, stay home. Cold greens cling.
skin against soft warm flesh. A croak, a scream, frogs. No niin, hei, tässähän on kyllä asiallinen eläinkauhufilmi 70-luvulta. Ja tämä ei nyt sillain ihan kauhean harvinainen kasetti, sillä tämä on useasti julkaistu Suomessa, mutta mä sanoisin, että tämä Espoon OVC Videovisionin julkaisu ei ole kyllä mikään ihan yleisin kasetti kyllä. Tässähän, samassa sarjassa muistaakseni julkaistiin toi Food of the Gods, eli Rottien kosto. Joten tämä saattaa olla ihan kuule niin kuin ihan käypää kuranttia harvinaista kamaa kyllä tämä. Ja hieno kotelo kyllä tuttuun OVC Videovisionin tapa. Takakannessa on helvetisti kaikkea tekstiä, mitä mä en jaksa lukea, mutta mä voin sen verran selvittää tästä elokuvasta, että kyse tosiaan eläinkauhu 70-luvulta. Ja varsin hylmö sellainen, mutta toisaalta tässä on ideaa, niin kuin tässä on ihan tämmöistä, hyvin tämmöistä ympäristösanomaa kyllä, ja vaikka nämä murhakohtaukset on kyllä niin kuin erittäin typeriä, niin siis se on jotenkin oudolla tapaa, niin siinä on outoa tunnelmaa kyllä tässä leffassa, että niin kuin, jos ette ole ikinä nähnyt Froxia, niin tämän saa kyllä niin kuin ihan Futura-filmin DVD-näkin kyllä niin kuin varmasti hyvin varustettuilta elokuvadivareista edulliseen hintaan. Mä suosittelen vilpittömästi tätä, ja samoin muitakin Futura-filmin eläinterrorisarjassa julkaistuja teoksia, kuten juuri mainitsemani Food of the Gods. Joo. Hienoa kamaa. Ja hieno kansi. Toisin kuin VTC-videon julkaisussa, niin tässä on ilmeisesti käytetty tätä alkuperäistä leffajulistetta sitten. Alkuperäisin sloganein. Joo. Mä en muista, mitenkäs se oli käännetty tuossa suomenkielisessä kannessa toi, että kylmä vihreä iho vastaan. Pehmeä, lämmin liha. Se ei niin kuin suomeksi oikein kuulosta niin hyvältä kuin tuossa englanniksi. Niin, en tiedä, onko se mikään maailman parhaimpia noita sloganeita, mutta niin kuin, anyways. Siinä se on. Mä ajattelin tämmöisen nyt nostaa tällä kertaa. Niin ei tässä nyt ole mitään kauheasti jonossa tässä, mutta kyllä mä taas jotain keksin kyllä supersäkkiä sitten. Mutta joo. Yes. Hei. Kiitoksia kaikille katsojille tästäkin kivasta seurastanne tälläkin kertaa niin Videospace palaa sitten taas uuden boksin pariin. Toivottavasti vielä ennen joulun tai jouluaattona. Mä uskoisin, että mä kerkiän kyllä niin kuin jouluaatoksi tekee niin kuin uuden videon kyllä. Pakko on tehdä. Pakko on boksata. Pakko on unboksata, saatana. Joo, se on moro.